Pyhä evankeliumi on meille kirjoitettuna Markuksen 7. luvussa jakeessa 31 jakeeseen 37 ja nousemme sitä yhdessä kuulemaan. Jeesus lähti sitten taas Tyyroksen seudulta ja tuli Siidonin ja Dekapolin alueen kautta Galilean järvelle. Siellä hänen luokseen tuotiin kuuromies, joka ei pystynyt kunnolla puhumaan, ja häntä pyydettiin panemaan kätensä miehen päälle. Jeesus otti hänet erilleen väkijoukosta, pani sormensa hänen korviinsa, sylkäisi ja kosketti hänen kieltään. Sitten hän katsahti taivaalle, huokasi ja sanoi kuurolle, Effata. Se merkitsee aukene. Silloin miehen korvat aukenivat ja hänen kielensä vapautui, niin että hän puhui selkeästi. Jeesus kielsi ihmisiä kertomasta tätä kenellekään, mutta mitä enemmän hän heitä kielsi, sitä enemmän he levittivät siitä tietoa. Kaikki olivat ylenmäärin hämmästyksissään ja sanoivat, hyvin hän on kaiken tehnyt, kuurot hän saa kuulemaan ja mykät puhumaan. Tämä on pyhä evankeliumi. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Hiljennytään rukoukseen. Isä, pyhitä meidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Aamen. Jolla on korvat, se kuulkoon. Näin Jeesus sanoi myöhemmin Matteuksen evankeliumissa, kun hän oli puhunut kansalle vertauksilla ja sitten selittänyt muun muassa kylväjävertauksen merkityksen, niin hän sanoi siinä selityksen lopuksi, jolla on korvat, se kuulkoon. Ja tässä Markuksen evankeliumin parantamisihmeessä hän sitten aivan konkreettisesti avaa kuuron korvat ja vapauttaa vielä kielenkin. Evankeliumimme tilanteessa Jeesus oli palannut jälleen kotiseutuaan lähelle sinne Galilean järven rannalle. Ja sinne ihmiset olivat jälleen kokoontuneet suurin joukoin häntä kuulemaan. Matteus evankeliumissansa ei kerro tätä parantamisihmettä näin yksityiskohtaisesti. Hän vain toteaa sen, että Jeesus paransi paljon ihmisiä monista eri sairauksista ja ruumiin vammoista ja ympärille kokoontunut ihmisjoukko sitten ihmettelivät, että kuinka näin voi tapahtua. Kuinka mykät puhuvat, raajarikot tervehtyvät, rammat kävelevät, sokeat näkivät ja he ylistivät Israelin Jumalaa. Monet siis paranivat, mutta varmasti vielä useammat alkoivat uskoa tähän parantajaan, joka tällaista saattoi tehdä. Evankelista Markus sitten kertoo meille tässä yhden näistä Jeesuksen tekemistä ihmeistä ja melko yksityiskohtaisesti. Ehkä tämä kuuroutunut mies oli lapsena kuuroutunut ja sitä kautta sitten puhekyky oli tullut myöskin hyvin epäselväksi. Todennäköisesti mies osasi kyllä huulilta lukea, mitä sanottiin. Jotkut raamatun selittäjät ovat sitä mieltä, että Jeesus käytti tällaisia epätavallisia toimenpiteitä tässä tilanteessa siksi, että hän tahtoi näin saada tämän miehen, kuuron miehen ymmärtämään, mitä hän oli tekemässä. Ja näin sitten herättää uskon ylhäällä asuvaan taivaan Jumalaan. Tuo aramean kielen sana, siis Jeesuksen äidinkielinen sana ja myös tuo miehen
äidinkielinen sana suomeksi merkitsee siis aukene. Ja oli todennäköistä, että mies helposti ymmärsi myöskin tuon sanan huulilta luettuna. Voimme siis ajatella, että nuo erilaiset eleet, Jeesuksen huokaus, katsominen ylös taivaalle ja tuo sana effata sai tuon kuudon miehen ymmärtämään, että mistä tässä oli kyse. Ja varmasti tuo kansan ihmettely tästä parantumisihmeestä, nuo sanat, ne olivat Jesajan kirjan 35. luvusta. Ennustuksesta siitä, miten vielä tulee pelastuksen aika, pelastuksen ajan ihanuudesta. Siellähän sanotaan näin, silloin avautuvat sokeain silmät ja kuurojen korvat aukenevat. Silloin rampa hyppii niin kuin peura ja mykän kieli riemuun ratkeaa. Silloin vedet puhkeavat erämaahan ja aromaahan purot. Jeesuksen seurassa ihmiset alkoivat kokea, että tässä oli nyt se Jumalan lupaama, joka tuo tuon pelastuksen ajan ihanuuden heidän keskellensä. Niin, me olemme tässä myöskin samassa tilanteessa itse kukin. Me olemme tämän Jeesuksen parantamisihmeen äärellä sanan kuulijoina ja myöskin uskon silmin voimme varmasti jo olla jopa näkemässä, mitä tuossa tilanteessa tapahtui. Tämä Jeesuksen teko ja silminnäkijöiden todistus on meille tämänkin ajan ihmisille yhtä tärkeä viesti Jumalalta. Me kuulemme tässä, millainen hän on. Millainen hän on ja miten hän toimii meitä kohtaan. Jeesus Kristus, joka oli ja joka on edelleenkin, ja joka on sekä ihminen että Jumala. Hän tuo meille selkeän tiedon siitä, millainen mieli Jumalalla on meitä kohtaan kaikkina aikoina. Sairaudet, synti, monenlainen inhimillinen vajavuus, monenlaiset vastoinkäymiset, viimeisenä kuolema, on meillä tässä todellisuudessa, tässä elämässämme vielä täyttä totta. Tämän me voimme nähdä edelleen ympärillämme. Mutta kun me tämän näemme, niin me tiedämme, että mekin tarvitsemme Jeesuksen lähellemme meitä auttamaan. Luther kirkkopostillassaan sanoo tästä tekstistä, että tällä teollaan Herramme kehottaa ennen kaikkea meitä uskoon, niin että odottaisimme sitten häneltä kaikkea hyvää. Ja sitten myöskin tämä Jeesuksen toiminta tässä niin antaa meille esimerkki myöskin lähimmäisen auttamisesta, lähimmäisen kohtaamisesta. Meillä tulisi olla ehdoton varmuus siitä, että hän auttaa meitä eikä hylkää. Siksi Jeesus tässä oikein sydämestään huokaa meidän tähtemme. Ja sitten antaa esimerkin myöskin siitä, miten kristityn tulee suhtautua sekä ystäviinsä että vihollisiinsa, kuten Luther sanoi. Tällä teollaan Jeesus siis osoittaa myös, miten hän on halukas auttamaan ihan kaikkia. Kristuksella on rakastava ja auttava mieli meitä kaikkia kohtaan. Sen me näemme jo tuolta Jesajan kirjan luvusta 53. Siinä kuvataan, miten hän kantaa meidän kaikkien synnit ja sairaudet. Hän kantoi meidän sairautemme, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme.
Ja oppi isämme sanookin, että koska hän on ottanut pois synnin, siitä seuraa, että hän on ottanut pois myös kaiken, mikä kuuluu syntiin ja on synnin seurausta. Siis hän on ottanut pois myös pahan vallan, kuoleman ja kadotuksen. Nämä kaikki tulivat meidän osaksemme, kun sielun vihollinen sai ihmiset puolelleen paratiisissa. Hän teki meistä mykkiä ja kuuroja ja syöksi meidät kuolemaan ja helvetin tuleen, niin kuin Luther asian ilmaisi. Huokaillessaan tässä isän puoleen hän huokailee meidän kaikkien puolesta. Ja siksi Jeesus tänne ihmiseksi syntyikin. Hän on huolissaan sinusta ja minusta, koko ihmissuvusta. Luther jopa ajattelee, että tämän vakavan huolensa takia Jeesus myös käyttäytyy tässä näin erikoisesti, niin että hän tällä tavalla sitten saisi huomionsa kiinnitettyä vakavaan tilanteeseemme syntiin lankeemuksen perillisinä. Rakas Herramme todella sydämestään kärsii, jos ihminen tekee syntiä, ja Jeesus tietää, ettei synti voi jäädä rankaisematta. Samalla tavalla hän itki Jerusalemin tähden, kun hän näki, että se oli synnin tähden saava rangaistuksen. Mutta ystävät, meidän Herramme ei vain sääli ja huokaile puolestamme, vaan hän todella on auttanut ja auttaa edelleenkin. Ja hänen apunsa on mitä kokonaisvaltaisinta. Hän on tullut tänne yhdistääkseen jälleen kaikki, mitä on taivaissa ja mitä on maan päällä, kuten apostoli Efesolaiskirjeessä sanoo. Hänessä me pääsemme jälleen yhteyteen taivaallisen isämme kanssa. Ja tämän ilosanoman meille yhä tänäänkin ilmoittaa pyhä evankeliumi. Uudessa testamentissa tämä evankeliumi, eli sanan kirkas valo, on meille annettu. Siinä Jumala on tehnyt meille tiettäväksi tahtonsa salaisuuden. Se on meille annettu Jumalan hyvästä tahdosta, ei millään tavalla meidän ansiostamme tai meidän ansiomme mukaan. Tämä Jumalan tahdon salaisuus, joka avattiin meille, kun aika oli täytetty, tuli meille Jumalalta hänen pojassaan, Jeesuksessa Kristuksessa. Fredrik Gabriel Hedbergin sanoilla hän lähetti tänne ainoan rakkaan poikansa, jonka täydellisen kuuliaisuuden ja verisen kuoleman kautta hän sovitti meidät, kadotuksen ansainneet kapinalliset. Tämän rakkaan välimiehemme kautta me nyt saamme syntimme anteeksi, pääsemme Jumalan armosta osallisiksi ja otetaanpa meidät vielä hänen rakkaiksi lapsikseen ja perillisikseen. Ja ilmestyskirjan mukaan sitten taivaassa lauletaan tätä uutta virttä karitsalle, joka on teurastettu meidän tähtemme ja on verellään lunastanut meidät Jumalalle. Luther sanoo vielä tästä kuuron ja mykän parantamisesta, miten nämä kaksi jäsentä, korva ja kieli, ovat tässä välttämättömiä. Nimittäin Kristuksen valtakunta hallitsee sydämissämme vain sanan kautta. Näin sitten korvat käsittävät sanan. Sydän uskoo sen, ja sitten kieli puhuu, eli tunnustaa sen, minkä sydän uskoo. Ja Luther sanoo vielä, miten kristitty erottautuu muista vain nimenomaan kielen ja korvan kautta. Ulkonaisesti me elämme samoin kuin sellainen, joka ei usko. Me rakennamme, viljelemme. Teemme työtä, syömme, juomme, nukumme, mutta se erottaa meidät muista, että
kristitty puhuu ja kuulee toisin. Ja hänellä on sellainen kieli, joka ylistää Jumalan armoa ja saarnaa Herraa Kristusta ainoana pelastajanaan. Ja tämä siis johtuu siitä, että meillä on kuultavana ilosanoma Kristuksesta. Mutta sitten Lutherilla kuuluu tähän kohtaan myöskin varoituksen sana. Hänelle oli tullut tutuksi myös omana aikanaan se, että monet kristityiksi kääntyneet alkoivatkin sitten myöhemmin kuulla myöskin harhaopettajia. Oli paljon sellaisia opettajia, jotka alkoivat opettaa toisin kuin mitä Raamattu opettaa. Hän varoittaa omana aikanansa tästä vaarasta ja ottaa tässä yhteydessä esille tuon apostoli Paavalin toisen Timoteuskirjeen 4. luvun jakeen. Aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhyynsä haalivat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja kääntyvät taruihin. Tänä aikanamme me olemme edelleen tämän saman varoituksen tarpeessa. Tänään monenlaisten kirkon piirissä toimivien elimien ja myös kirkon johtohahmojen taholta me saamme kuulla opetusta, joka ei ole enää Uuden testamentin apostolien opetuksen mukaista, vaan ihmisten omaa keksintöä. Ihmisen mielen mukaisia ja Jumalan sanan vastaisia ajatuksia. Ja tällaisesta meitä varoitetaan. Nimittäin silloin meidän kuulemistamme käytetään hyväksi väärällä tavalla. Tällaisesta tulee siis pysyä erossa. Noita kieliä minä en tahdo kuulla, sanoo oppiisamme Luther aikoinaan tällaisesta. Johannes Kastaja kysyi kerran Jeesukselta opetuslastensa välityksellä, oletko sinä se tuleva vai pitääkö meidän odottaa toista? Jeesus vastasi heille, kertokaa Johannekselle, mitä kuulette ja näette. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät, spitaaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat. Kuolleet herätetään henkiin ja köyhille julistetaan ilosanoma. Autua se, joka ei minua torju, joka ei minuun loukkaan. Niin, Jeesus on todellakin meidän parantajamme. Hän parantaa meidät kokonaisvaltaisesti ja sitten lopulta ihan kaikista vaivoistamme. Emme usein parannu täällä tässä elämässä kaikista fyysisistä sairauksistamme, vaan joudumme niitä kantamaan loppuelämämme ja kaikki kohtaamme kuolemankin. Mutta evankeliumin sanallansa hän synnyttää meissä pelastavan uskon häneen. Näin me saamme täällä vielä tässä kovin heikossa lihassamme monin tavoin edelleen syntisinä ja epätäydellisinä kuitenkin kuulla ja uskoa ilosanoman. Ja sitten siellä perillä ylhäällä taivaassa, jonne Jeesus osoittaa myöskin meille tietä, me saamme laulaa sitä uutta virttä, joka täällä on alkanut usein heikkona ilmestyskirjan sanoilla joskus. Sitten laulamme Jeesukselle Kristukselle näin. Sinut on teurastettu, olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista ja kielistä ja kansoista ja kansanheimoista. Hän on arvollinen saamaan vallan, rikkauden, viisauden ja voiman, kunnian, kirkkauden ja ylistyksen.
Näin me saamme Jumalan sanaa luottaen nähdä ja uskoa, että miten hyvin meidän Herramme on kaiken hyvin tehnyt sinun ja minun ja kaikkien puolesta. Hiljennytään vielä yhdessä rukoukseen. Kiitos rakas Jeesus, että pyhän evankeliumisi lohdutuksen mukaan saamme jättää syntimme ja kaikki sairautemme sinun harteillesi. Sinun ristin kuolemasi ja sinun haavojesi kautta meidät on jo parannettu. Auta meitä pyhällä hengelläsi aina sanaasi luottamaan. Auta meitä myös auttamaan lähimmäisiämme, ystäviemme ja vihollisiamme, niin kuin sinä teit. Jeesuksen nimessä. Aamen.